Ammattikorttihan on perustettu 1931, tarkalleen 14.4. tuonne Helsingin suunnalle, Haagan kauppalaan, vuokratiloihin, joista sitten toiminta lähti pikkuhiljaa laajentumaan. Alussa oli pääosin sen hetkiseen tarpeeseen rakennettavia ilmanvaihdon tuotteita, kuivaimia paperiteollisuudelle, ja siitä se sitten pikkuhiljaa lähti laajentumaan. 1936 rakennettiin ensimmäinen oma tehdas, jonka yhteydessä sitten myös tuotesortimentti laajeni. Silloin alkuaikoina, kun minäkin aloittelin, meillä oli pelkkiä päätelaitteita, venttiileitä, sälepeltejä, ulkosäleikköjä. Ja sitten kieltämättä silloin me ostettiin Fincoil-teollisuus 80-luvulla ja tuli mukaan sitten nämä kattohajottimet, iirissäätimet ynnä muut tuotteet. Eli meillä oli ilmanvaihdon laitteita, paitsi kanavat, ilmanvaihtokoneet, jotka tuli sitten tämän yrityskaupan myötä, kun Suomen puhallintehdas, eli nykyinen Flex Group, osti meidät. Muutin tänne Turkuun vaimoni perässä ja katsoin, silloin sitten oli Suomen puhallintehdassakin työntekijöitä, niin hain tänne, en tiedä alasta yhtään mitään. Elettiin silloin 16.4.1987, mä oon aloittanut täällä. No, mä menin silloin tekemään sälepeltejä. Ensin kirjapulaisena ja sitten mun paasi, joka opetti mun tekemään töitä, niin hän sanoi, että tää poika jää tähän. Flex Groupilla on vahva keskusjohtoinen tuotekehitys, jossa vastuut on jaettu tuoteryhmittäin eri maissa oleville yksiköille. Ja kaiken kaikkiaan on noin 120 insinööriä kehittää tuotteita. Mika Hakala. Tosiaan Lapinlemo Oy:n aikana tullut taloon, eli ollut täällä jo 32 vuotta. Työ on opettanut tämän pitkän matkan taipaleella, niin kuin hienosti menee eteenpäin, ja on pysynyt niin kuin kehityksen rattailla mukana niin hyvin kuin vaan ikinä pystyy olemaan. Me pystytään tuottamaan asiakkaalle lisäarvoa siinä, että asiakas määrittelee tarpeen ja meiltä löytyy kokonaisvaltaiset ratkaisut kohteeseen kuin kohteeseen. Flex Groupilla hauskinta on ehkä yhteiset työkaverit ja yhteinen tekeminen työkavereiden kanssa, esimerkiksi iltapäivän taukojumpat. Tulevaisuudessa Flex kehittyy varmaan vihreämpään suuntaan. Kiinnitetään huomioon hiilijalanjälkeen, energiatehokkuuteen, ylipäätään rakennuksissa, tuotteiden elinkaareen ja tehdään kestäviä ratkaisuja. Flex Group on tulevaisuudessa suunnannäyttäjä sekä tuotteiden että ratkaisujen osalta, mutta myös sen palvelun osalta, mitä me pystytään tarjoamaan meidän asiakkaille. Hienointa, mitä asiakas on minulle koskaan sanonut, on se, että sinä olet luotettavin tavarantoimittajistamme ja olet aina tavoitettavissa. Meidän ihmiset on omaa korkean ammattitaidon ja kunnioituksen ja arvostuksen sitä tekemänsä työtä kohtaan. Ja sitä kautta niin on eittämättä yrityksen merkittävin voimavara. Flex Group on ollut aina oman historiani aikana niin alan kehittymisessä mukana. Se on pitänyt tämän 90-vuotiaan yrityksen erittäin virilissä kunnossa ja kiinni tässä päivässä ollut mukana rakentamassa myös sitä tulevaisuutta ja ollut näkijä, visionääri siitä, että mihin suuntaan tämä ala kehittyy.